Kiven käyttö yhdyskuntarakentamisessa on viime vuosina lisääntynyt merkittävästi. Kivi, sekä luonnonkivi että erilaiset betonikivituotteet, on loistava materiaali, kun halutaan kestäviä, tyylikkäitä ja iättömiä pintoja kaduille, toreille, muureihin, portaisiin ja monenlaisiin muihin rakennuskohteisiin. Kiven hienojen ominaisuuksien lisäksi sillä on se kaikkien tuntema asentamiseen liittyvä pieni varjopuoli. Se on painavaa. Ja silti edelleen suuri osa kiviasentamisesta on tehtävä käsityönä ja usein vielä polvillaan, kumarassa tai muuten hankalissa työasennoissa. Työ onkin fyysisesti raskasta ja kuormittaa tuki- ja liikuntaelimiä runsaasti. Ei olekaan ihme, että kiviasentajilla on keskimääräistä enemmän erilaisia tuki- ja liikuntaelinten ongelmia. Kuitenkin useimmat niistä voidaan välttää, mikäli työ tehdään ergonomisesti oikein. Ergonomia on tieteen haara, joka tutkii erilaisten työvälineiden, työasentojen ja muiden työhön liittyvien tekijöiden vaikutusta työntekijän terveyteen, jaksamiseen ja yleisesti hyvään oloon. Kivimiehen vaativassa ammatissa on erityisen tärkeää tietää, kuinka fyysisesti raskasta työtä voi tehdä niin, että pysyy terveenä. Tässä kohtaa on painotettava, että monet rasitusvammat syntyvät hiljalleen, eli ne eivät puhkea saman tien. Ihmiskroppa kestää usein todella pitkään monenlaista väärinkäyttöä, mutta ei kuitenkaan aivan loputtomiin. Monet vakaviksikin kehittyvät rasitusvammat syntyvät salakavalan hitaasti ja usein huomaamatta pitkäaikaisen rasituksen tai väärien työasentojen seurauksena. Ja sitten kun ongelman lopulta huomaa, on usein aika vähän tehtävissä. Silloin jälkiviisas harmittelu on hyödytöntä. Monet rasitusvammat ovat sellaisia, että lopulta niiden ilmestyttyä niitä on hyvin vaikea enää parantaa. Niiden kanssa on sitten vain opittava elämään. Siksi tämän videon tarkoitus on herättää jokainen kiviasentaja huomaamaan ja muistamaan se, että vammojen ilmaantumisen voi ehkäistä vain ennakolta. Jälkikäteen se ei onnistu. Ja tässä tärkein vastuunkantaja on jokainen itse. Tietysti työnantajalla on velvollisuus tarjota turvalliset puitteet, välineet ja toimintatavat, mutta viime kädessä ergonomia on itsestä kiinni. Vammojen syntymisen ehkäisy ei ole edes kovin vaikeaa, mikäli siihen suhtautuu tosissaan. Vanhojakin työtapoja on välillä syytä pohtia kriittisesti. Kun ergonomiasta puhutaan, on syytä pitää mielessä muutama tärkeä taustatekijä. Ihmisen luusto, lihaksisto ja muut fyysiset ominaisuudet ovat kehittyneet hyvin, hyvin hitaasti miljoonien vuosien kuluessa nykyisen kaltaisiksi. Ja pois luettuna viimeisiä vuosisatoja ja erityisesti viimeisiä vuosikymmeniä, ihminen on koko tuon ajan käyttänyt kehoaan monipuolisesti juuri siten, mitä silmällä pitäen se on muotoutunut. Nykyisessä elämän menossa pakotamme kehomme toimimaan hyvin usein toisin kuin mihin se on rakennettu. Teemme pitkään jatkuvia toistoja ja usein työskentelemme pitkiä aikoja vaikeissa työasennoissa ilman kunnollista vaihtelua. Muu yleisliikunta jää usein minimiin. Tämä ei tietysti koske pelkästään kiviasennustyötä. Ei olekaan ihme, että keho sitten välillä oireilee ja joskus jopa vammautuu pysyvämmin. Painavien kivien ja niiden asennuskoneiden kanssa työskentely, vieläpä kiireisissä aikatauluissa, on erityisen haastavaa fysiikalle. Jotta ongelmilta voisi välttyä, on kaikki edellä mainittu tiedostettava. Ensimmäinen tärkeä asia on, tiedosta kehosi mahdollisuudet ja rajoitukset. Kipu, puutuminen, epäterveen tuntunen väsyminen tai muut erikoiset tuntemukset käsissä, jaloissa, selässä tai muualla kehossa on aina syytä ottaa vakavasti. Ne ovat aina merkki siitä, että jollakin tavoin joku osa kehosta liikkuu äärirajoillaan. Kuuntele tuntemuksiasi ja ota ne tosissaan. Ergonomia lähtee parhaimmillaan omaan työn suunnittelusta. Hyvin mietitty työpiste asennustyömaalla antaa mahdollisuuden tehdä työtä niin, että se on tehokasta, mutta sen kuormitus pysyy hallinnassa.
Jokaisessa tilanteessa on aina mietittävä mahdollisuudet tuoda painava tavara mahdollisimman lähelle koneellisesti tai vaikkapa pumppukärrylle. Lähes aina mahdollisia työtapoja ja liikeratoja on runsaasti tarjolla, niistä kannattaa valita se järkevin. Kannattaa miettiä. Tässä suunnitteluvaiheessa on hyvä muistaa myös se, että vaikeimmissa työasennoissa, kuten polvillaan ollessa, on syytä vähintään vartin välein nousta ylös. Niinpä tämä kannattaa ottaa huomioon työn rytmityksessä, eli tuoda asennuskiviä ja tarpeita paikalle noin vartin työtä varten kerrallaan. Uutta materiaalia tuodessa saa sitten luonnollisia vastaliikkeitä, jolloin selkä, jalat ja muu keho kestävät paremmin. Aiemmin on ollut olemassa selkeitä painorajoituksia, kuinka paljon työntekijä saa nostaa yhdellä kertaa. Nykyisin lainsäädäntö lähtee siitä, että kaikkia nostoja pitää arvioida kriittisesti tilannekohtaisesti, ei kilomääräisesti. Jos nostosta voi olla riskiä, silloin on käytettävä apuvälineitä. Päämääränä tässä on velvoittaa myös työnantaja ottamaan aiempaa enemmän vastuuta työtavoista. Joka tapauksessa kivityömailla riittää nostettavaa. Se on erityisen tärkeää tehdä oikeilla liikeradoilla. Useimmat kyllä tietävät, että niin sanottu selällä nostaminen on väärä tapa. Silti liian usein tehdään juuri niin. Kumma juttu, että se on monelle jotenkin automaattinen tapa nostaa, ellei sitä erikseen ajattele. Kannattaakin aluksi tunnustella itseään ja opetella nostamaan taakka selän sijasta jaloilla. Kun riittävän pitkään tämän tekee ajatuksella, muuttuu uusi nostotapa automaattiseksi. Ja tietysti aina silloin tällöin myöhemminkin kannattaa itsensä tunnustelemiselle uhrata ajatus ja tarkistaa nostotilanteessa, kuinka kroppaansa käyttää. Ihan varmuuden vuoksi. Toinen tärkeä asia nostettaessa on tietysti se, että nostettava esine on syytä pitää mahdollisimman lähellä itseään. Kurkotusasennossa selkä rasittuu moninkertaisesti. Jalkojen olisi oltava riittävän kaukana toisistaan, jotta tasapaino pysyy helposti. Jos kesken noston pääsee horjahtamaan, tapaturmavaara on ilmeinen. Siksi myös käsien ote taakasta on oltava hyvä ja tukeva. Itse nostaminen on tehtävä tasaisella voimankäytöllä, ei nykäisemällä. Kolmas nostamiseen liittyvä varoittava asia on samanaikaisesti selkään kohdistuva kiertoliike. Mitä suoremmassa ja pystymässä selkä nostossa pysyy, sitä vähemmän se kuormittuu. Eli jos kiertoliikettä ei nostettaessa voi välttää, se on silloin syytä tehdä selkä suorassa, mutta samalla askeltaen jaloin. Ei siis selkää kiertämällä kesken nosto. Tämäkin kyllä automatisoituu, kun hiukan sitä treenaa. Kiviä, laattoja ja muureja asennetaan hyvin usein maan tasolla tai vain hiukan sen yläpuolella. Eli kiviasentaja joutuu tekemään merkittävän osan työstä kumarassa, kyykyssä ja polvillaan. Tämä asettaa tietenkin lisää haasteita työn ergonomialle. Mutta kun tietyt tärkeät asiat tiedostaa, aina löytyy ratkaisu. Hyvä asia on se, että kyykyssä selkä yleensä rasittuu vähemmän kuin seisten työskennellessä ja kurkotellessa. Tämä johtuu siitä, että lantiota ei kyykyasennossa saa käytännössä millään yli 90 asteen kulmaan jalkoihin nähden. Kun seisten kumartuu tarpeeksi eteenpäin, ei selkä saa enää selän ja vatsan lihaksista tukea, vaan rasitus kohdistuu sidekudoksiin, mikä on aina vaarallista. Kyykky- ja polviasennossa selän sijasta rasitusta kertyykin polviin. Monenlaiset polviongelmat ovat seurausta runsaasta polvillaan työskentelystä, ainakin silloin, ellei asiaa osaa varoa. Tässä kohtaa kannattaa erityisesti muistaa myös se, että polviongelmat ovat hyvin yksilöllisiä. Eli joku toinen saattaa kyetä tekemään pitkiä ruppeamia polvillaan ilman ongelmia, toiselle asento sitten saattaa olla pitemmän päälle kivulias. Aina kannattaa käyttää polvipehmusteita, jotta polveen kohdistuva paine pienenisi. Tähän tarkoitukseen on monenlaisia malleja tarjolla.
Sen lisäksi aina on hyödyllistä, mikäli kiinteän polvisuojauksen lisäksi pitää polvien alla vaikkapa retkipatjan palasia. Mitä pehmeämpi polven alunen on, sitä vähemmän se altistaa ongelmille. Polvi pehmusti vähentää myös kylmän vaikutusta tehokkaasti. Kylmä lisää merkittävästi kaikkea kehoon kohdistuvaa rasitusta. Eräs hyvä apuväline on myös polviistuin. Mikäli työtapa ja paikka sen mahdollistaa, sellaista kannattaa kokeilla. Myös niin sanottu toispolviseisonta on hyvä ottaa asentoarsenaaliin mukaan. Liikeradat ovat tässä asennossa aika vapaat ja joustavat. Ja aivan luonnollista on se, että myös polviasentoa on syytä vaihdella usein, siis jo ennen kuin alkaa tuntua pahalta. Mitä enemmän erilaisia asentoja harrastaa, sitä paremmalta yleensä tuntuu. Senhän nyt jokainen tietää. Käsien osalta runsas kurkottelu luonnollisesti kuormittaa enemmän niveliä kuin työskentely lähempänä vartaloa. Ja sitä enemmän, mitä painavampaa tavaraa käsissä on. Tämäkin on taas työn suunnittelukysymys. Sormien, ranteiden, kyynärpäiden ja olkapäiden nivelet joutuvat luonnollisesti rasitukselle, kun painavia kiviä käsitellään päivästä toiseen. Periaatteessa hyvin samantapaiset asiat uhkaavat kaikkien niiden niveliä, mikäli niiden rasitus on pitkäaikaista, käytetään kovia voimia, erityisesti liikeratojen ääripäissä, ja mikäli ne altistuvat rasituksen aikana kaiken lisäksi myös kylmälle ja tärinälle. Kivihommia tehdään usein pitkälle syksyyn ja alkutalveen asti, joten kylmyys on usein hyvin merkittävä osatekijä nivelongelmien syntymisessä. Sen vuoksi kylmältä suojaamiseen on syytä suhtautua todella vakavasti. Esimerkiksi ranneongelmia voi vähentää suojaamalla kädet kunnollisilla käsineillä, jotka mahdollistavat hyvän ja tukevan otteen nostettavista kivistä ja työkaluista sekä pitää kädet lämpiminä. Täryttimet kuuluvat tärkeänä työlaitteena kiviasennustyömaille. Niiden tärinäsuojaukseen on kiinnitetty viime aikoina huomiota, mutta edelleen niistä käsin välittyvä tärinä on selvä lisäkuormitus ja voi edesauttaa monien käsiongelmien syntymistä. Suurilla kiviasennusalueilla tärytettävää on paljon ja sen vuoksi tätä työvaihetta olisi kierrätettävä työntekijöiden välillä, jotta kukaan ei joutuisi liian pitkiä aikoja täryttimellä ajamaan. Jotta kiviasentajan rankassa hommassa pysyy jatkuvasti terveenä ja hyvässä kunnossa, on työn tekemisen tapuihin todella syytä suhtautua vakavasti. Kaikenlaiset työn lomassa ja tauoilla tehdyt venyttelyt, rentouttavat ravistelut ja työn tekemiseen liittyvät vastaliikkeet edesauttavat kehon selviämistä työn rasituksista. Tärkeintä on tiedostaa mahdolliset riskit, ymmärtää mitä itse voi tehdä niiden minimoimiseksi ja suhtautua alusta alkaen vakavasti omaan terveyteensä, jo ennen kuin ongelmia ilmaantuu.